Kun olin pieni, äitini kuoli, kun hän jäi auton alle. Hän soitti ambulanssin. Kun menimme seuraavana päivänä sairaalaan, siellä sanottiin, että äitini oli kuollut. Joten nyt vain elän isän kanssa. Kaipaan sinua, äiti. Miksi et voisi vain olla täällä? Huomenta, Milla. Huomenta. Arvapas, mitä me teemme tänään. No, me muutamme. Miksi ihmeessä? No, koska siellä on halvempi asua. Jo arvaa, minne muutamme. No, minne? Pohjois-Karjalaan. Pohjois-Karjalaan? Oletko sä ihan tosissasi? Sehän on vaikka kuinka kaukana täältä. Mä menetän kaikki mun luokkakaverit ja vieläpä mun parhaan kaverinkin. Iskä, me ei lähetä minnekään. Isä, mä en oikeesti halua muuttaa. Ja nyt sinne puistoon. Ai niin, munhan pitää pakata. Muuten Milla? Niin, lähdemme asuntoautolla. Okei, mut voiko mä sitten hyvästellä puistossa Nellin? Juu, voithan sinä.
Nähdään ulkona. Joo. No, mä tulin nyt. Ai, no, sä taidat sitten lähteä. Joo, ei kai tässä muutakaan enää rakettamista iskälle oo. Niin, mä olisin kyllä kovasti halunnut, että sä olisit jäänyt. Sä oot mun paras ystävä. Mut en mä voi asialle mitään. Isä on jo aikuinen, se saa päättää asioista. Mäkin haluaisin jäädä tänne. Mua pelottaa ihan sairaasti kaikki uusi, mutta mä voin kyllä viestitellä sunkaan ja mä lupaan, että me tullaan tapaamaan vielä. No, hyvästi sitten. Mutta heippa. Heippa.